Joo, tervehdys vaan. Nimeni on Johanna Freundlich ja olen ohjaaja ja mukava olla täällä Vaasan kaupunginteatterissa ensimmäistä kertaa töissä. Tosin astaa olla täällä ohjaamassa 045 näytelmää. Pasi Lampelahan on tosiaan yksi Suomen esitetyypiä näytelmäkirjailijoita. En tiedä, onko yhtään suomalaista teatteria, jossa ei olisi Pasi Lampelaa joskus nähty. Eli sillä mielessä voisi jopa puhua vähän tämmöisestä modernista klassikosta, vaikka ei vielä kauhean iäkäs olekaan tämä teksti. Itse olen verrannut tätä just Arthur Millerin ja Eugene O'Neillin tämmöisiin suuriin amerikkalaisiin draamoihin, missä perhe on perheyksikkö, mutta sitten on myös tosi paljon isommista teemoista kysymys. Ja, ja Pasi ra rakastaa tämmöisiä niin kun, e, isoja törmäyksiä ja niitä tottavia nähdään myös tässä teoksessa 045, joka käsittelee perhettä ja riippuvuusteemaa ja mitä, se, mit, mitä kaikkia laineita se saa aikaan tässä, tässä perhepiirissä ja ystäväpiirissä myös. Eli tässä tarinassa on keskiössä Mira-niminen nuori aikuinen, jota esittää ansiokkaasti meillä Emma-Sofia Hautala, joka tuossa julisteessakin näkyy. Eli Mira, Mira tässä tarinan alussa on tullut hoidosta ja on ollut hoidossa päihderiippuvuuden takia ja ää, sitten pyristelee ja yrittää, yrittää kovasti pysyä kaidalla polulla niin sanotusti. Ja, ja, tässä tietysti pitää vähän nyt varjella, ettei lähde hirveästi juonta paljastelemaan liikaa, mutta sanotaanko näin, että ei se ihan helppoa ole se elämä. Ja siinä on sitten ää, hänen äitinsä äidin miesystävä, ää, Miran veli ja sitten Miran ystävä sieltä entisistä elämästä ja entisistä kuvioista, jotka sitten pyörivät tämmöisenä karusellina siinä joutuvat myllerrykseen ää, ja miten heidän niin kun, valintansa vaikuttaa toisiinsa. Eli isoista, isoista ihmisen kokoisista ö, valinnoista kertoo myös tämä juoni ja ö, ihmisen tavallaan ri, rimpuilusta omien valintojensa ja toisten valintojen suossa. Niin no, kan, kantavia teemoja tässä esityksessä. Mä sanoisin, että ö, yksi on niin kun, aika iso tässä on semmoinen itselleen ö, valehtelu, mitä me varmaan jollain tasolla kaikki ehkä harjoitamme. Elikkä, se, kuinka pitkään pystymme myös itseämme huijaamaan esimerkiksi sitä pärjäämme jonkun asian kanssa ja, ja mitä se sitten teettää, kun se tulee päivänvaloa ja kun joutuu myöntämään saa myöntää, että asia on nyt sillä tavalla, että en pärjää tämän asian kanssa ja tarvitsen apua. Toinen on just se, miten, miten äh, Ihmiset on hirveän kietoutuneita toisiinsa, ei voi ajatella, että tämä on vain minun asiaani, eikä tämä kenellekään kuulu, vaan me ollaan, kun välitämme toisistamme, niin ollaan myös hyvin sidoksissa toistemme kohtaloihin ja se, minkä teen itselleni, niin teen sitä kyllä aika paljon myös läheisille, että, että se on sellainen toinen. Ja kyllä niin kuin kolmas teema olisi ehkä sitten sellainen toivon ja toivottomuuden rajapinta, että itse kyllä ikuisena optimistina myös ajattelen, että vaikka olisi kuinka vaikea tilanne, niin kyllä toivoa, toivoa aina on niin ainakin tirauksen verran tarjolla. Ja tosiaan tätä on ollut aivan ihana työstää. Tuntuu, että kun on tämmöisiä hevejä aiheita ja hurjia, hurjia, kuvioita, niin se on erityisen tärkeää, että teatterin ammattilaisina meillä on tota hyvä, hyvä, henki ja sellainen turvallinen hyvä ilmapiiri. Ja tässä on myös niin ansiokas ja hieno, hieno tekijäkaarti, aivan upeat näyttelijät ja tosi hieno visuaalinen ja audiovisuaalinen tiimi. Että sanoisin, että tämä on ollut kyllä teatterin tekijälle kyllä varsinaista herkkua tehdä tätä teosta tämän todella timanttisen osaavan porukan kanssa, että se on ollut kyllä, ja on, paljon on myös naurettu, täytyy sanoa, vaikka, vaikka näytelmä tosiaan ui hyvinkin kovissa ja synkissäkin vesissä ja, ja niin kuin kovaan draamaan kuuluukin, niin siinä ei kyllä pehmenenä asioita, niin täytyy sanoa, että, että koen, että se jotenkin teatterin tekemisen semmoinen eetos ja riemu on siellä kuitenkin kulkenut koko ajan mukana, että se on ollut itselle kyllä tosi ihanaa. Eli siis lämpimästi tervetuloa katsomaan 045 näytelmää. Nähdään ensillassa tai sitten sen jälkeen. Tervetuloa.